20. 10. 4, 3, 2, 1. Official top. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20. 25, 26, 27, 28, 29, 30. 3.20. Merkki 34. Merkki OK oli. Merkki 340. Merkki OK. Merkki 345, 350. Menee hyvin 4. Tsemppiä vielä. 358, 9, 4 minuuttia. Tuu ylös vaan. 3409. Ja sitten hengittelet ja ota klipsi pois vielä. Yksi pyyhkäsy. Hengitykset loppuun saakka vaan. Hyvin meni.
Valkoinen kortti, 4.12. Hyvä, se oli ehkä sentään. Oli hyvä. Se oli tosta lopusta. Ei se hyvä. Hyvä. Jännitystä.